Ja se on Teemu Rustmuversilta morjees. Jäällä ollaan niin oltu ahkeria, sillä välin kun meikäläinen oli muissa hommissa, niin oli Opelin kone jo nostettu paikalleen. Nyt meidän pitäisi lähteä sähköt rakentamaan siihen, että saadaan se joskus tuonne tien päälle. Katsotaan kerittäkö käyttää E30-jäkkin leimalla, siinä olisi pikkusen kallistuksen vakkoja osien vaihtoa ennen leimmoa, mistä siellä kuuluu semmonen mukava pauke. Mutta katsotaan mihin meillä resurssit riittää. Lähettähän touhuamaan. No niin, täällähän olisi jo pikkusen urakoitu valmiiksi tätä, eli kone on paikallaan siellä ja nyt sitten meikäläisen homma olisi seuraavaksi ruveta näitä johtosarjoja leipomaan paikalleen. Eli siellä on ihan hirveesti johtoja ja kaikki on irti, niin koetapa tässä vielä kuukausien jälkeen muistaa, että mikä se tullo mihin, niin eihän siinä. Lähettäis kokeilemaan. Point in us if I never know. Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday. Harder, harder. We'll be right back.
I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my styling. Where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time starts down, a king without his crown. Now I'm breaking and you're faking, girl. You never made. Siitähän ne ruppee pikkuhiljaa paikkuunsa löytämään. Toki, vielähän tässä on melko monta johtoa, mitkä pitää saada paikalle. Ja tota, ihan vinkkinä, niin sitten kunhan joskus työ tietää tämmösiä hommia, niin ei kannata niitä johtoja pujotella vierestä välistä. Ottaa aika paljon lisää työtä. Ihan sillä tosiaan vinkkinä. Ei sillä, että minä olisin itse tehnyt, mutta minä olen kuullut, että joillekin on käynyt näin. Noin niin sieltä ja tuolla näkyy vastapeluri tuolle. Noin. Se on sitten piuha jonnekin. Noin. Eku on paikalla, eli moottoriohjaalaite. Johtosarja jo melko pitkälle niputettu, eli ehkä myö vielä tämä käänti jossain osa suahaa. On melkoinen johtoviidakko tämä kyllä on. Huhhuh. No niin, sieltä löytyy taas seuraava liitin ja tosiaan itse tykkään laittaa joka liittimme, minkä irti käytän, niin tätä kontaktispreitä. Koska nämäkin ajan myötä osaa vaan hapettua, niin eipähän tuu sitten sen kanssa ongelmia. Elikkä ekun liittimet on mallia tämmösiä, elikkä liiti on nyt auki. Sitten liiti otetaan ja painastetaan tuohon paikalle ja tässä on sitten kampi. Kunhan liiti on pohjassa, niin tuosta kammesta vaan väännettä, niin näitä ei voi niinku sinällään väärin asentaa. Näissäkin on hiekkaa ja tuommoista aika paljon välissä, niin tota vähän on jäykkä kammeta kiinni asti, mutta sieltä se menee ja sitten tuossa kohin näkyy oleva johtosarja 1 liiti ja tai kiinnityspaikka ja tuolla näkyy toinen tuommoinen ja se tulee kiinni. Noin. Hoho. Sanoo jänis pakkasella, mutta nyt meidän pitää lähteä E30 katastamaan, sillä on reilun tunnin päästä katastusaika, niin lähdetään toivomaan, että leimaset antaa siihen leiman, niin saadaan sitten ensi keväänä jatko suoraan ajamisella, ei tarvi katastella ennen silloin. Niin, nyt tos E30 leimattu, läpi meni, ei mitään ongelmata. Sehän oli odotettavissakin, mutta tuota,
Sitten seuraavia hyviä uutisia. Eli ensi kautta vauhdittamassa on myös Schmiedmanni. Eli nämä kaverit tuo aika paljon lisää meille vauhtia ensi kauelle. Saa rakentaa ihan reilusti ja tuota... Mutta tästä hommasta sitten enemmän, mutta ei kun kiitoksia ja tervetuloa yhteistyökumppaneiden joukkoon. Nyt laitetaan iso vaihe silmään ja ruvetaan rakentamaan. Katsotaan sitten ensi kesänä näyttelyissä ja ehkä jollain rataa päivilläkin, että mitenkä käy. No niin, nyt on saatu hommia eteenpäin. Oppeli Alakkala hyvällä mallilla, ihan ei ole vielä käynti kunnossa. E30 saattiin kuitenkin leimattua ja siihen ne kallistuksen vakkoja osat vaihettua. Ja leimahan sieltä tulikin luonnollisesti, mitäpä sitä oikein muutakaan vois ootella. Tosiaan hyviä uutisia tuli tuossa, eli ensi kaudella nähdään Schmiedman Suomi mukana tässä toiminnassa. Jonnin verran antaa lisää vauhtia hommaa ja katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Voi olla, että meillä on jonnin näköistä tuoteesittelyä tai muuta tämmöistä toimintaa, mutta siitä sitten eteenpäin enemmän, kunhan tietää itsekin, että millä lailla homma lähtee eteenpäin. Mutta kuitenkin Schmiedmanni nähdään tästä eteenpäin videossa yhteistyössä. Ensi viikolla jää vielä pikkusen hommia, pitäisi saada Oppeli tehtyä loppuun asti, että uskaltaa pikkuhiljaa avoimesta viänteen. Katsotaan, lähtökö se käänti. Jos se lähtö käänti, niin millä iänellä se rupeaa pyörimään. Tässä vaiheessa alkaa jo vähän jännittää. Ootellaan tarjosta tässä vielä ilma-alustasta. Heti kun tarjous tulee, niin voidaan laittaa E30 ilma-alusta tilluuseen. Sitten päästään pikkuhiljaa sitä suunnittelemaan. M20 kaikki huolto-osat on jo hommattu, vaihelaatikko on hommattu, kytkinpaketti on hommattu. Sieltä puuttuu vielä joku anturi, eli M20-swappi alkaa olla jo aika lailla siinä mallilla, että kunhan saa auto talliin, niin sitä saa se ruveta tekemään. Mutta vielä tässä on sitten tekemistä, kun hommattaa osia tuohon N52-seen. Ja kyllähän meillä tekemistä tässä riittää muuten niin. Mutta kiitos kun katsoit videon, ja tähän kommenttia tykkää videosta. Jos et vielä tilannut kanavaa, niin pistähän viimeistään nyt tilluuseen. Myöpä nähdään tos viikon päästä. Jatketaan Oppelin kimmussa, katsotaan saadaanko käänti. Se on morjes!